Tulostettava elektroniikka on sähkömagneettisesti, optisesti ja elektromekaanisesti toiminnallisten rakenteiden muodostamista tulostus- ja painoteknisillä menetelmillä. Tulostettavasta elektroniikasta käytetään myös termiä painettava elektroniikka ja vielä laajemmin nimitystä painettava äly. Kyse on musteesta valmistetusta elektroniikasta. Tulostettava elektroniikka yhdistää laaja-alaisesti useita osaamisalueita, kuten kemia, elektroniikka, materiaalitekniikka sekä paino- ja tulostustekniikat. Tulostusprosessi on additiivinen, eli materiaalia lisäävä. Prosessin täydestä additiivisuudesta johtuen päästään euroon piiteknologian materiaalihukasta ja prosessivaiheet vähenevät. Tämä puolestaan tarkoittaa alhaisempia kustannuksia ja ympäristöystävällisempää toimintatapaa. Tulostettavan elektroniikan valmistusprosessin odotetaankin muuttavan elektroniikkatuotteen suunnittelu, valmistus ja arvoketjua. Sähköisesti toiminnallisia materiaaleja on saatavilla johtavien, eristävien, puolijohtavien, optisten ja sensorirakenteiden luomiseen. Tulostettavassa elektroniikassa pääasiallisena materiaalin prosessointimuotona ovat erilaiset pintakäsittely sekä materiaalia lisäävät tulostus, kuivatus, kovetus ja sintrausprosessit. Jo nykyisellä painatusteknologialla on mahdollista saada uudenlaisia älytuotteita yksinkertaisilla painokoneilla, mutta merkittävällä volyymilla. Musteen kaltaisista materiaaleista valmistettavia älytuotteita ovat esimerkiksi orgaaniset joustavat aurinkokennot, yksinkertaiset näytöt ja kertakäyttöiset sensorit, joita voidaan hyödyntää muun muassa kotidiagnostiikassa ja älypakkauksissa. Superohuiden kalvojen avulla syntyviä jokapäiväisiä tuotteita voisivat olla esimerkiksi kotien ikkunoihin tai tapetteihin sisällytetyt aurinkokennot tai urheilupaita, joka toimii myös MP3-soittimena ja sykemittarina. PAIKO-hankkeen tavoitteena on lisätä opettajien osaamista ja taitoja painettavan elektroniikan alalla. Tätä kautta Oulun ammattikorkeakoulun tekniikan yksikkö parantaa mahdollisuuksiaan vastata alan tulevaisuuden haasteisiin ja nostaa koulutusohjelmien sisältöä painettava elektroniikan nykyteknologian tasolle. Hanke parantaa myös välillisesti opiskelijoiden mahdollisuuksia työllistyä painettavaa elektroniikkaa hyödyntäviin yrityksiin. Alueyritykset pääsevät hankkeen aikana tutustumaan kehitysympäristöön ja uuden tekniikan mahdollisuuksiin käytännössä. Painomenetelmiä on monenlaisia. Syväpainomenetelmässä painopinnan painava osa on painamatonta pintaa alempana. Painoväri siirtyy painopinnan syvennyksistä painettavaan materiaaliin. Flexopaino on kohopainomenetelmä. Muste siirtyy painosylinterin koholla oleville pinnoille ja niiltä painettavalle pinnalle. Offset-painomenetelmässä painettava kuva menee käänteisenä kumisylinterin pinnalle ja vasta siitä oikeinpäin alustalle. Seripaino eli silkkipaino on painomenetelmä, jossa muste painetaan painopinnalle kehykseen pingoitetun seulan läpi. Seripaino vastaakin perinteisessä elektroniikassa käytettävää pastapainotekniikkaa. Mustesuihkutekniikka eli inkjet on digitaalisesti ohjattu painomenetelmä, jonka avulla materiaalia voidaan asettaa alustalle koskematta sitä. Oulun seudun ammattikorkeakoulun tekniikan yksikössä on käytössä inkjet eli mustesuihkutekniikkaan perustuva materiaalitulostin Dimatix DMP 2800. Tulostin on hankittu keväällä 2009 Euroopan sosiaalirahaston avulla. Inkjet valmistusprosessissa on kolme päävaihetta, eli suunnittelu, tulostus ja sintrausvaiheet. Suunnitteluvaiheessa on noudatettava tulostettavan elektroniikan lainalaisuuksia. Tulostettavan kuvan suunnittelu aloitetaan piirtämällä piirikaavio siihen soveltuvalla suunnittelutyökalulla. Vektorigrafiikkaan perustuvat kuvat on muutettava bittikarttamuotoon käyttämällä muunnosohjelmaa. Resoluutiokuvalle asetetaan kuvan käsittelyohjelmalla. Lisäksi kuva muutetaan yksipittiseksi bittikarttakuvatiedostoksi.
Oikea resoluutio kuvalle voidaan laskea, jos tiedetään tarkalleen, minkä kokoinen esimerkiksi 10 pikolitran pisara haluttua materiaalia on halutulla substraatilla. Meillä käytössä oleville materiaaleille on todettu, että sopiva resoluutio on noin 600 pistettä tuumalle. Lopuksi kuva muutetaan tulostimen hallintaohjelmistolla tulostimen ymmärtämään formaattiin. Mustesäiliö täytetään noin 1,5 millilitralla viskositeetiltään 10-12 senttipoisea olevalla musteella. Säiliön täytössä on käytettävä 0,2 mikron suodatinta, jotta sitä suuremmat hiukkaset suodattuvat pois musteesta. Mustesäiliö kiinnitetään suutinmoduuliin, jossa on 16 kappaletta suuttimia. Suuttimet tuottavat 10 pikolitran pisaroita. Suutinmoduuleita on saatavilla myös 1 pikolitran pisaroille. Ennen tulostusta asennetaan tulostuksessa tarvittavat komponentit omille paikoilleen tulostimessa. Täytetty mustepatruuna asennetaan tulostin päähän. Suuttimesta tulevan pisaran muodostumiseen vaikuttavat tulostin laitteiston asetukset, ominaisuudet sekä musteen ominaisuudet. Pisaran ominaisuuksia lennon aikana ovat koon ja lentonopeuden lisäksi muodostumisaika ja matka sekä pisaran lentosuunnan poikkeama. Pisaran käyttäytymiseen ja muotoon alustalla vaikuttavat alustan ja musteen pintaenergiat, pinnan muut ominaisuudet ja pinnan ja musteen lämpötilat. Pintaenergiaa voidaan muuttaa fysikaalisin ja kemiallisin keinoin, joita voivat olla esimerkiksi erilaiset pinnoitukset tai plasmakäsittelyt. Jos alustan pintaenergiaa ei tarvitse muuttaa, voidaan se puhdistaa esimerkiksi isopropanolilla käyttäen nukkaamatonta liinaa. Tulostimessa on käytössä kamera, minkä avulla tulostus voidaan aloittaa tarkasti halutusta paikasta etsimällä kameran avulla alustalla oleva kohdistusmerkki. Muste täytyy sintrata, kuivattaa tai karkaista tulostuksen jälkeen, jolloin väliaine poistuu musteen toiminnallisen osan ympäriltä. Tällä toimenpiteellä saadaan toiminnallisen osan nanopartikkelit muodostamaan yhtenäisen kerroksen. Sintraus voidaan toteuttaa esimerkiksi UV-valolla, laserilla, infrapunavalolla, mikroaalloilla tai yksinkertaisesti laittamalla tuloste kuumaan uuniin. Sintrausvaiheessa materiaali saavuttaa lopullisen muotonsa ja toiminnallisuutensa. Oulun seudun ammattikorkeakoulun tekniikan yksikkö on osa Oulun alueen painettavaa elektroniikan tutkimus- ja innovaatiokeskusta Printosenttiä. Yhteistyön näkyvimpiä saavutuksia ovat painettavan tekniikan demonstraattorit. Jo hankitun painettavan osaamisen laajentaminen nähdään tarpeellisena myös Printosent-osaamiskeskuksessa. Keskuksen puitteissa Oulun seudun ammattikorkeakoulun painettavien antureiden laboratorio toimii yhteistyössä Oulun yliopiston ja VTT:n laboratorioiden kanssa. Oulun seudun ammattikorkeakoulu, Oulun yliopisto ja VTT ovat toteuttamassa yhdessä painettavien bioantureiden kehittämiseen ja tuottamiseen liittyvää Bioprint-projektia. Projektin tuloksena bioalan, painotekniikan alan, painettava elektroniikan ja materiaalitoimittajien yhteistyö ja osaaminen kehittyisivät ja mahdollistaisivat uusien liiketoimintamahdollisuuksien syntymiseen alueelle. Ammattikorkeakoulun tiloissa toimiva prototuotantolaboratorio on yritysten käytettävissä tuoteideoiden alustavaa testausta varten.